naiset ja herrat, ennätystehdas. Isäntinä Eppu Salminen ja Antero Mertaranta. Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Tervetuloa ennätystehtaaseen. Ennätystehdas on ohjelma, jossa on muun muassa laitettu 65 pyykkipoikaa kasvoihin. Täällä on rakennettu torni 1000 pokerin pelimerkistä, joten huiman ohjelman parissa olette. Minä olen Eppu Salminen ja ennätystehdasta kanssani pyörittää selostaja Jumalan armosta Antero Mertaranta. Hyvää iltaa ja kiitoksia Epulle lennokkaasta esittelystä. Kutsutaan sisään ennätystehtaan illan ensimmäinen vieras, Lyde Lyytikäinen. Yes! Lappeenrannasta kotoisin oleva Lyde Lyytikäinen yrittää siis tänä iltana pakastimessa oleskella Suomen ennätystä, onko näin? Joo. Siellä on 20 astetta pakkasta. Mistäs moinen idea? Jälleen kerran. No arkkuhan sitä päätyy joka tapauksessa. Se pitää käydä kokeilemaan tällä. Vai sä lähdet niin kuin näin syvimmän murheen kautta liikkeelle vai? No otetaan sit niinku raskaimman kautta ja... Ja hei, sä tykkäät olla kaveri, joka tykkää olla myrskyn silmässä, niin sä oot ollut myös suon silmässä. Me nähdään kohta vähän kuvamateriaalia aika hurjasta tapauksesta. Kerro vähän siitä. Se on semmoinen suon silmä. Niin. Niin, ne on kuulemma aika petollisia, että sinne saattaa lehmäkin upota ja puhutaan jopa ihan pohjattomista tällaisista niinku kansantalustossa. Niin jotenkin sinne parin sekunnin aikana tuossa käväs mielessä, että Että sinnekö meet lehmiä sekaan? Niin, että näinköhän täältä enää eläviä kirjoihin, tai tommoseen normaaliin elämään noustaan. Painutaan kuvamateriaalin välityksellä Lyden seurassa suolle, jossa oli lähellä käydä huonosti. Se olisi tänään niinku vaarallinen suossa seisomisen maailmanennätys. Eli oltais niinku luonnon kanssa yhtä. Sitä en sit tiedä, voi olla, että tuo suosilmäke, miten sieltä pääsee sit pois. Se on sen ajan murhe. Ei muuta kuin homma käyntiin. Tässä on se varsinainen suon silmä. Onks joku joskus sanonut, että suu vielä ja vetellä täällä? Nyt ollaan tällaisessa suon silmässä, niin sanotusti. Poispääsystä ei olekaan sitten suuremmin tietoa. Pääksä ylös, että oikeesti hyvä ite? Oikeesti en pääse. Et pääse? Tiltissä ollaan vai? No ihan varmasti. Onko hätä? Ei. Koita vähän ottaa. Pääseekö? Hakekaa köyttä. Se oli siinä, niin kuin tapana sanoa. Ennätys on suoritettu. Eikö nämä roksit ei ole parhaat mahdolliset täällä suo-olosuhteessa? Tämän jakson lopussa siirrytään Hillasuolta hieman viileämpiin tunnelmiin. Lyde Lyytikäinen yrittää uutta pakastimessa oleilun ennätystä.